Tervetuloa podcast-sarjaan. Ja tällä kertaa mulla onkin haastateltavana Petteri Kallonen, podcast-toimittaja. Joo. Tää on vähän kiintoisaa olla niin kuin tässä roolissa, että joku kyselee multa jotain, kun mä oon ollut nyt viimeiset kuukaudet ne, ketä on kysely ihmisiltä kaikkein hienoa. Kyllä, justi. Kerros vielä kuitenkin taustaa, että mistä sulla tuli tämä ajatus lähteä tämmöiseen podcast-maailmaan? No, lyhyessä yksinkertaisuudessa, niin se lähti varmaan vähän siitä, että oli tylsää. Ei ollut kauheasti tekemistä. Mä olin just sairastin koronaa siihen aikaan. Sairastin koronaa siihen aikaan ja tuli sitten semmoinen into, että tämmöistä olisi kiva koittaa. Mä oon kuitenkin pitänyt aina itteeni vähän semmoisena sosiaalisena ihmisenä, ja YouTube on entistä tai muutenkin tuttu paikka mulle pienestä pitäen, kun niitä freestyle-jalkapallovideot siinä on tehty, ja sitten mä tykkään niin kuin puhua, ja on se sille ollut unelma, että pääsee niin kuin juttelemaan, haastattelemaan tommosia niin kuin Suomen mittakaavassa tunnettuja henkilöitä, niin se on ihan ollut semmoinen aina semmoinen pieni unelma, ja sitä tässä nyt on tullut tehtyä pari kuukautta. Okei. Ja lisäksi aloitit tuossa eilen, jos en väärin muista, niin TikTokin ja aika huikean menestyksen kanssa. Joo, siis se on mielenkiintoista se, että mulla on ollut se TikTok jonkun aikaa, mutta mä en ole ikinä sinne mitään julkaissut. Eilen aamulla mulla ei ollut siellä yhtään julkaisua vielä. Mua seurasi kaksi henkilöä, jotka oli mun siskot. Ja sitten mä sanoin siskolle, että nyt mä voisin koittaa, että miten tämä niin ylipäätänsä toimii tämä TikTok. Mä laitan jonkun semmoisen, mikä mun kännykästä löytyy. Mä välillä tykkään editoida jotain elokuvia, jostain kohtauksia tai jotain urheilujuttuja. Mä tykkään editoida semmoisia videoita ja se on hauskaa. Niin laitan semmoisen yhden tietyn editin sinne ja sitten lähdin päiväksi tekemään hommia niin jonnekin muualle. Ja kun tulin kotiin, mä katsoin, että tässä on melkein 1000 näyttökertaa tässä editissä. Ja itse asiassa just vähän yli tunti sitten siihen tuli 10 000 katsomiskertaa ja lähemmäs 2000 tykkäystä. Ja taisi olla joku 300 kommenttiakin. Et se oli ihan hauska. Ja sitten rupesin tekemään muitakin edittejä, niin siellä on nyt yhteensä 4 videoa. Ja niissä on jokaisessa mennyt nyt se tonni rikki. Ja 3 on mennyt tonni rikki alle vuorokaudessa. Joo, ja sulla siinä Ilves-jutossa niin näytti olevan, jos mä ihan väärin nähnyt, niin äsken oli 11 500 jopa katselua, että aika paljon. Mutta hei, semmoinen, että sä oot tehnyt enimmäkseen urheiluun liittyen, plus sitten salatut eläimet. Mä en meinaa sanoa se eläimet, kun mä sanon sitä vähän siihen tyyliin, niin salatut elämät-sarjaan olet tehnyt haastatteluja. Aika useita näyttelijöitä on sulla ollut vierailijana. Niin miksi nämä kaksi aluetta? Miksi nämä kaksi suuntausta tietyllä tavalla? Se on ihan hyvä kysymys. Niin kuin toi urheilu ei välttämättä tarvii kauheasti ehkä selitellä mun kohdalla. Mä pidän itteeni urheiluihmisenä, ollut pienestä pitää urheilufaani, tykän urheilla. Ja se on semmoinen, mistä mä luulen tietäväni jotain. Ja se on yksinkertaisessa pelkkä syy, että urheilu on tärkeä asia mulle ja siitä mun mielestä voi puhua koko ajan. Eli sä tykkäät urheilusta, niin se on se iso juttu. Joo, ei kai kukaan ihminen sitä tekisi, jos se ei tykkäisi. Siitä se johtaa juurensa ja on paljon esikuvia, ketä on urheilijoita. Ja sitten mitä tuohon salatut elämät tai ylipäätänsä tuohon näyttelijäkaartiin tulee, niin sekin kävi silleen hassulla tavalla, että aika moni asia kolahti yhteen, otin itse vähän yhteyttä näyttelijöihin ja mikä sen parempaa, kun saa positiivisen vastauksen henkilöiltä, ketkä näyttelee Suomen suosituimmassa TV-draamasarjassa, niin kyllä mä aika iloinen oli, silloin kun mä ensimmäistä kertaa sain sieltä vieraaksi jonkun. Sitten siitä on tullut semmoinen, että ehkä vähän osannut saada jalkaa oven väliin, niin on tullut sitten enemmänkin vieraita sieltä ja lisää jonkun verran tulos ja todella, todella mukavia henkilöitä nimenomaan ovat. Et mun kysymyksiä on sinänsä kehuttu, mikä on yllättänyt mua, että on tosi semmoisia ammattitaitoisia kysymyksiä ja sieltä on tosi hyviä vastauksia ja tarinoita tullut.
Millä prosentilla sä saat tuota näitä, jos sä kysyt vaikkapa 10 tai 20 henkilöltä, että voisitko tulla mun haastateltavaksi, niin kuinka moni suurin piirtein vastauksella mitä arvioi siitä? Tai siis, niin tästä salatut elämät vai ylipäätänsä? Salatuselämissä esimerkiksi. Ja, tai kyllä ylipäätänsä. Sieltä aika moni on tullut, ketä on kysytty. Kyllä siellä taitaa muutamia olla, ketä ei ole kiinnostanut ainakaan tässä kohtaa, mutta kyllä niin kuin 80-90% niin kaikki on tullut, ketä on kysytty. Okei. Hei, mikä sulla on, mikä näistä on ollut niin kuin mielenkiintoisin tai kiehtovin tämmöinen henkilö, jota sä oot haastatellut, tai mikä sulle nousee yli muiden? Toi on hyvä kysymys, koska mä oon miettinyt tota itsekin, kun tässä nyt alkaa oikeasti olemaan, olisiko mulla jo 10, ehkä about 10 jaksoa niin kuin tullut noita näyttelijöitä salatustelämistä haastateltavaksi, ja sieltä tulee kaikilta eri tarina, mikä on todella hienoa, mutta en mä tiedä, tämä on myös vähän vaikea silleen, että osaanko nyt lähteä sit valitsemaan yhtä lemppari, mutta kyllä ehkä tietynlainen niin kuin semmoinen, mistä tuli ainakin naurettu tosi paljon, niin oli toi Timo Jurin kanssa, että hän muutenkaan ei vissiin paljon ole mitenkään esillä ollut, mitä tulee haastatteluihin tai jotain muita vastaavia, niin se oli sinänsä semmoinen hieno juttu saada ylipäätänsä hänet, semmoinen niin sanottu vanha konkari näyttelijäsuvusta, niin sieltä tuli tosi hienoa tarinaa. Kyllä. Onko sulla sattunut mitään hassuja juttuja siinä, tai onko kaikki nämä tallennukset mennyt niin sanotusti putkeen, että mitä mä oon sun juttuja katsonut, niin sä et niitä pätki mitenkään, niin kun yleensä olen nähnyt tällaista, että otetaan pois sellaisia huonoja kohtia, niin onko sulla mitään tämmöisiä pysäyttämisiä tai keskeyttämisiä ja sitten leikkaamisia tapahtunut, vai onko se kaikki suoria tallennuksia? Mä käytin aikaisemmin Skypeä, mikä on jälkeenpäin ajateltuna todella iso virhe, koska Zoom on paljon parempi, mutta silloin kun mä käytin Skypeä, niin muutaman kerran oli yhteysongelmia, ja silloin parissa jaksossa piti pätkästä leikata pois, ja ylipäätänsä tällä hetkellä, kun mä katsoin niitä vanhoja jaksoja, mitkä mä tein Skypeellä, niin kyllä se valitettavasti se on todella kuraa, mitä tulee laatuun, niin se vähän harmittaa, että ai hitsi, kun olisi silloin tajunnut, että Zoom olisi myös vaihtoehto, niin olisi vähän niin kuin parempi mielisi, mutta siis ei ole käynyt mitään sähelyksiä, ei ole ikinä katkenut yhteys, se voi vähän lagaa. Eikä mitään hassuja juttuja ole tullut tai semmoisia, että ai tommonenkin tuli. Niin kuin tarkoitatko sä jotain tarinaa liittyen? Vähän niin kuin kommeluksen oloisesti tai muuta semmoista, että yllättäen, että näinkin voi käydä. Tai tämmöinenkin juttu tuli esille ja niin edelleen. Ei periaatteessa. Joo, yksi oli hassu. Mä sain vähän niin kuin osvittaa siitä, mitä tarkoittaa pilaille mennyt kohtaukset, jos kuvataan vaikka jotain sarjaa tai elokuvaa. Mulla oli tämä näyttelijä oli, ketä näyttelee salatuissa elämissä, niin silloin Skype-aikaa, niin vieraana, ja meillä niin kuin pätkäs, mä tein loppupuhetta, että kiitos, oli iso kunnia, että tulit vieraksi, mä tein loppupuhetta, siinä kohtaa hänellä jäätyy, hän ei kuule yhtään mitään mä sanon, ja sit sieltä tulee vaan seuraavaksi, kun yhteys palaa, että jätkä piti maailmanluokas loppuspiikin varmaan, ja mä en kuulu yhtään, mitä sä sanot. Mä uskon, että se meni hyvin, ja sitten molemmat siellä ruvettiin naureskelemaan, ja sitten päätettiin vaan silleen, että otetaan toi kohta uusiksi. Ja sitten piti hetki aika kerätä itseäni, niin kun mä vedin niin hyvän semmoinen kunnari, mä puhuin niin hyvin ja tällättinä, ja sitten kerättiin itseäni, ja sitten okei, otetaan uusiksi ja uudestaan. Ja oikein paljon kiitoksia, että tulit tänne, ja se oli ihan hauska. Joo, jos sä saisit sulla olisi kaikki maailman valta ja sä saisit yhden henkilön valita näihin podcasteihin ihan mistä tahansa, niin kenet sä valitsisit? Suomesta pelkästään vai maailmanlaajuisesti? Ei, ihan maailmanlaajuisesti. Ai kauhea. Tästä huomaa, että sä et ole saanut näitä kysymyksiä valmiiksi. Ei, ja tämä on paha, se pitää olla sitten semmoinen, ketä puhuu englantia.
Mut voi herra. Ja Suomesta. Aika. Tai Suomesta sitten. No Suomesta mä kyllä varmaan ottaisin Vesa-Matti Loiri. Okay. Siinä on ainakin tarinaa. Ja tota, kyllä ulkomailta sitten jos lähdetään, niin kyllä se varmaan olisi niinku tuolta urheilusta. Okay. Urheilu se kovin niinku liittyisi, että niinku, et tällä hetkellä, sekin voi niinku vaihtua, mutta tällä hetkellä jos mä saisin valita, niin ehdottomasti Michael Jordan olisi kova, mutta siis niinku, näitä on niin paljon, joku Ronaldo futispelaajana, niin tämä on tosi vaikea, mutta jos mun nyt pitäisi Suomessa sanoa, niin kyllä mä nyt Vesku Loiri, se olisi ihan hauska. Siinä riittäisi niin tarinaa ja tota, se on maailmaa tai kokenut mies. Kyllä, kaikenlaisia kokenut ja ylhäällä ja alhaalle mennyt näissä jutuissa. Hei, onko sulla mitään terveisiä, että nyt tätä katsoo tietysti sellaisetkin nuoret tai vähän vanhemmat, että, jotka miettii, että mikähän tuo tuommoinen podcasti oikeasti on. Ja jos mä lähtisin siihen liikkeelle, niin mitä sä tämmöisille aloitteleville tai sellaisille aloitteleville podcastaajille sanoisit? Oliko kielikoulu? Tämä on kielikoulu, joo. Mitä mä sanoisin? No mä sanoisin näin, että mä sain Eskonkin tähän asiaan mukaan, eli se ei ole kauhean vaikeaa houkutella ihmistä. Mutta siis tämä on oikeasti mukavaa, jos sulla on sellainen laitteisto, millä sä pystyt niinku tehdä tätä, niin ehdottomasti kannattaa lähteä koittamaan. Eikä sen laitteiston tarvitse kovin kaksinen olla. Ei sen tarvi, mutta siis niinku totta kai on hyvä olla semmoinen, niinku, että sul niinku pyörii tämä Skype tai Zoom ilman, että tulee isoja pätkimisiä. Se on aina plussa, mutta siis tämä on vielä niin uutta mullekin kaikille. Kun me ruvetaan oikeasti kelaamaan, niin eihän mä tätä kauan tehnyt, vajaa 3 kuukautta. Niin tämä on todella uusi juttu vielä mullekin, mutta ehdottomasti käykää ihmeessä koittamassa tätä, jos te ei vierailla ole silleen niin väliä, että onko ne nimekkäitä vai ei, mutta kunhan te saatte tuntumaan siihen, ja sitten jos alkaa tulee siltä, että tämä näyttää siltä, että tämä on tosi hauskaa, niin sitten voi lähteä koittaa, koputtaa jonkun oveen, että hei, tämmöisen vähän tunnetun, että hei, mulla olisi täällä tämmöinen, että haluaisitko tulla vähän juttelemaan sun elämänkerrasta tai jotain muuta vastaavaa, ja sitten jos tulee, niin sitten sä saat siitä lisää kokemusta ja lisää voimaa ja rohkeutta lähteä kysyä seuraavaa, mikä voi olla sitten tasokkaampi, ja nimenomaan, että ihmiset alkaa tuntea sut, mutta tämä on oikeasti tosi hauska harrastus, niin kuin varsinkin korona-aikaa, niin tämmöinen sosiaalisoituminen netin kautta, niin tämä on ihan... Niin se oli vähän semmoinen henkinen koputtaminen oveen, että nyt korona-aikaan ei suositella kuitenkaan, että menisi oikeasti sinne ovelle. Ei, se on vähän semmoinen niin kuin nimenomaan niin kuin henkinen koputtaminen, että internetti on hieno maailma siitä, että sieltä kyllä yleensä löytyy jotain sähköpostia tai jotain, millä saa sitten ehkä ihmiset kiinni, mutta on tässä itselläkin ollut niin kuin monen tuurin kauppaa, että mä oon edes saanut tällaisia vieraita, ketä mun nyt on. Mitä tulevaisuuden odotuksia sulla on, joko näiden podcastien tai sitten noin kaiken kaikkiaan elämän suhteen? No totta kai niin kuin tämmöinen ala, mä voin ehkä jotenkin jo kutsua itteni pienluotoiseksi toimittajaksi tai ainakin yritän kovin olla, niin olisihan se hieno jatkaa tämän tyyppisellä alalla, koska sanotaanko näin, että eihän sitä ikinä tiedä, mitä tapahtuu niin kuin podcastien kanssa. Sitä ei ikinä tiedä, milloin YouTube sanoo sopimuksensa irti, tai sitä ei ikinä tiedä, milloin kone menee rikki, että sä joudut pitää pitkää taukoa. Mut sanotaanko näin, että nämä on semmoisia nämä jutut, kun ne YouTubeen laittanut näitä videoita, niin ne pysyy siellä kuitenkin niin kauan kuin YouTube on olemassa. Niin se on tietynlainen CV. Se on tietynlainen CV myös, että jos mä haen jotain media-alan töitä, toimittajan töitä, niin okei, vaikka mulla nyt ei ole koulutusta, mutta mä voin sanoa, että käypä katsoa 20 jaksoa, mitä mä oon tehnyt, niin se voi antaa jotain osvittaa, että aina ei tarvi olla siellä ne päättötodistukset jostain koulusta, koska sitä voi ihminen itsekin oppia tekemään ja opettaa itseään. Mulla se kävi niin, mä oon sanonut, että mä oppisin samaan aikaan, kun mä tekisin, eli mä lähdin opiskelemaan tätä alaa samaan aikaan, kun mä rupesin tekemään julkisuuden henkilöiden kanssa tätä asiaa, niin mulla on mennyt ne käsi kädessä, että mä en ole opetellut ensin, vaan mä oon hypännyt suoraan
susien sekaan niin sanotusti. Kyllä, kyllä, kyllä. Vielä tähän loppuun, niin onko sulla mitään esikuvaa tai jotain tällaista podcast YouTube kaveria tai ihmistä, joka on sulle antanut virikkeitä tai miten mistä sä niin kuin voisit ammentaa niin kuin, tai olet ammentanut näitä asioita, vai onko sellaista olemassa? Toi on kyllä paha. Mä en ole itse asiassa miettinyt. Mä loppupeleissä todella vähän katson itse ainakaan mitään suomalaisia podcasteja. Että tuolla YouTubesta löytyy aika paljon tuolta Amerikan puolelta tämmöisiä urheilupodcasteja, missä keskustelee. Ja mulla ei oikeastaan ole silleen niin kuin, silleen, mitään esikuvia. Se kuulostaa ehkä vähän hassu, mutta ei oikein ole, mutta kyllä mä tykkään katsoa tuollaisia, missä puidaan asioita just podcast-hengessä mielessä. Mä oon, niin kuin, jos on varsinkin, jos on kiinnostava, niin tällä, mutta ei ole niin kuin erikseen semmoista mitään yksilöä, ketä niin kuin ihan fanittaisi. Okei, hei. Tässä oli oikeastaan mun kaikki kysymykset tällä kertaa. Me voidaan ottaa joku toinen vastaava tilanne sitten jossain vaiheessa. Mä kiittelen tässä vaiheessa kaikkia katsojia ja menkää katsomaan ja tilaamaan näitä kanavia, ja Petterillä on hyviä podcasteja tuolla, useita kappaleita taitaa olla kymmeniäkin jo. Kyllä niitä on kertynyt sinne juu, ja vähän aikaa sitten meni 200 tilaajaa rikki, niin sekin alkaa pikkuhiljaa nousemaan, että seuraavaa kohti. Se kuulostaa hyvältä. Kiitoksia kaikille. Hei. Kiitos, Mara.